Sitten seuraavaksi venytyksiä, niistä kyseltiin. Ihan ensin pitää sanoa, että pitää muistaa, että minä olen karateka. Eli minulla ei ole juurikaan pilates eikä varsinkaan joogataustaa. Olen toki tutustunut, mutta silti mitä venyttelyjä minä suosin, niin ne on aika sellaisia suoraviivaisia ja ehkä aika perusvenyttelyitä. Monella voi olla paljon hienompia versioita ja muuta. Mutta pääasiahan on, että me saadaan lihakset lämpimäksi tai että me saadaan niitä verryteltyä suorituksen jälkeen. Ja pointti on, että lihasta ei pitäisi venytellä ihan heti treenin jälkeen. Ei varsinkaan, jos teitä on hierottu tai muuta vastaavaa, vaan tunti 2 suurin piirtein venyttelyn jälkeen. Sitten venytyksen kesto. Lyhyt venytys on enemmän palautumiseen. Korkeintaan 10-15 sekuntia. Pitkät venytykset on sitten, että lisätään lihasten liikkuvuutta. Ja minä henkilökohtaisesti itse suosin lähinnä korkeintaan 30 sekunnin venytyksiä. Mutta siinä jokainen saa päättää itse, että miltä tuntuu ja mitä hakee. Jos tekee lyhyitä venytyksiä, ne kannattaa uusia useamman kerran, 5-10 toistoa ainakin. Ja venytyksen perusperiaate, pitää tuntua, ei saa sattua. Nyt käydään läpi venytyksissä pohkeet, takareidet, sisäreidet, selkä, etureidet. Ja katsotaan muistaaks me vielä jotain muuta. Tää on taas niin extempore tehty video, että en ole ihan varma mitä kaikkea minulle tulee mieleen, mutta katsotaan matkan varrella. Lähdetään ihan tosissaan perustosissaan venyttelyistä. Elikkä jotkut tekee tän myös siten, eli toinen jalka suoraksi, toinen jalka koukussa. Jotkut tekee tän myös siten, että joko istuu lattialla tai istuu lattialla. Mutta aina pitää muistaa näissä, että pitää mennä oman kehon mukaan. Kaikilla ei polvet esimerkiksi kestä tätä asentoa tai lonkka sanoo vastaan. Kyykkyasento on yleensä aika neutraali, koska siinä me pystytään vähän säätelemään, että miltä se tuntuu. Ja lähdetään venyttämään, niin me voidaan venyttää tässä keskelle, jolloin venytys tuntuu tuolla alhaalla ja täällä sisäreidessä. Ja aina kun venytetään, niin pitäisi muistaa, että älkää pyöristäkö selkää, vaan selkä on suorana ja taivutetaan lantiosta. Ellei myö vartavasten haluta venyttää selkää. Ja kun lähdetään venyttämään takareittä, niin minä itse henkilökohtaisesti suosin ristivenytystä. Elikkä otetaan rististä taas selkä suoraksi ja risti polvesta jos saatte. Muistakaa, pitää tuntua, ei saa sattua. Tuolta tai varpaista. Ja kun venytätte, älkää nylkyttäkö, vaan venytätte, hengitätte. Aina sisään hengitään, ulos hengityksellä aina vähän alemmas. Vähän alemmas. Hengitys säilyy rauhallisena koko ajan. Tätä minä en tuu toistamaan niin monta kertaa. Loput menee suoremmin läpi liikkeet, mitä minä näytän. Mutta tässä minä nyt muistutan tästä hengityksestä. Ja aina vähän alemmas. Ja sitten ylös. Hetken lepo. Ja toinen toisto. Ja liikkeet rauhalliset. Jos haluatte painaa alemmas, painatte ulos hengityksen yhteydessä. Ja aina tietenkin sama toiselle puolelle. Taas ensin selkä suoraksi. Ja polvesta. Älkää lukitko polvea suoraksi, vaan aavistuksen koukussa. Sama kun te teette lihasliikkeitä, niin polve ei koskaan saa lukita suoraksi, vaan se pitää olla aavistuksen koukussa. Ja sieltä lähdetään venyttämään. Ja jokainen voi 5-10 sekuntia venytys, 10-30 sekuntia pitää tuntua, ei saa sattua. Hyvä. Sitten toinen
enemmän sisäreisille, on, että otetaan leveä haara-asento. Jalat osoittaa 45 astetta ulospäin. Tiputetaan peffa alas ja painetaan kyynärpäin polvia ulospäin. Tää käy sisäreisiin. Ja tästä jos haluaa, niin voi samalla vähän irrotella olkapäitä, eli painaa toista olkapäätä aina alas. Hyvä. Ja tästä pystyy siirtymään sujuvasti. Otetaan sama haara-asento. Jalat voi tulla enemmän suoraan eteenpäin. Ja taas painetaan alas. Tuntuu takareisissä. Älkää lukitko polvia suoraksi, aavistus koukussa. Ja painetaan alas. Jos menee sormet, hyvä. Jos menee kämmenet, jos menee kyynärpäät, hyvä. Ja painetaan ja uloshengityksellä alaspäin. Hyvä. Ja taas katsokaa vielä tää. Eli kun työ painatte, niin ei selkä pyöreänä, selkä suorana. Ja sieltä painetaan. Hyvä. Sitten tästä voi siirtyä ihan sivuttaispakaatiharjoitus. Älkää yrittäkö liian alas. Käsillä tuette ittenne. Jos tässä on hyvä, pitäkää siinä. Jos tuntuu, että menee alemmas, menkää alemmas. Mutta älkää repikö, ei saa sattua. Ja minne menee? Pidetään hetki ja istutaan taakse. Ja tässä voidaan tehdä sama. Yritetään pitää se leveä haara-asento. Tässä voi tehdä saman. Ristikkäisvenytys. Eli taas tavoitellaan vastakkaista. Vastakkaista puolta tonne ristiin. Ja selkä on suora. Vastakkaista puolta. Venyttää täältä jalkaa. Sitten ihan eteenpäin venytys. Taas venyttää taka- ja sisäreisiä. Selkä suoraksi, kädet maahan. Ja lähdetään hipsimään siitä eteenpäin. Jos menee kämmenet tonne kauemmas, hyvä. Jos menee kyynärpäät lattiaan, hyvä. Vähän kauemmas kyynärpäät, ok. Niin ja lasku menee. Taas pitää tuntua, ei saa sattua. Mie toistan sitä paljon, mutta se on hirveän tärkeä venytyksessä. Ja venytyksen kesto itse. Mie käyn nää vaan nyt nopeasti läpi. Tästä voidaan venytellä myös kylet. Nämä menee vähän nyt sekaisin ristiin rastiin, mutta mie teen ne, mitkä tulee sopivasti tietystä asennosta. Eli kun lähdetään venyttää kylkeä, lähdetään kurottamaan ensin toisella käyn ja sitten toisella. Älkää kääntäkö tässä, vaan tästä yritte pitää rintamasuunnan näin päin. Eli suoraan näin ja venyttää. Ja toinen puoli ja venyttää. Hyvä. Tästä, jos ei ole polvi- tai lonkkaongelmia, voidaan laittaa jalkapohjat vastakkain, mahdollisimman lähelle kantapäät peffaan ja painaa polvia alaspäin. Jos tuntuu liian helpolta, niin lähdetään itse taivuttaa taas selkä suorana alaspäin. Hyvä. Ja tästä saadaan jalat